Ei se ainakaan ole tasella. Hyvä. Kiitos. Niin se siinä ei oikein. Niin. No mutta jos sä teet 80 maksaa ultra, sulla on viimeinen sulla, kun mä tinkelin kanssa. No ja päästä heti liikkeelle, kun se on. Hyvä. Hyvä! Noin! Hyvä! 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 Se! Hyvä! Noin! Hyvä! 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 Hirveästi! Hyvä! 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 Se! Hyvä! Hieno! Hyvä! Hyvä! Hei! Piikka! Älä kuka! Hyvä! Se! Niin! Se! Hei! Se! Hyvä! Kun ei ole toi matka, kun nämä työvuorot mitä on. Tule vaan! Tule vaan! Hyvä! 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 Pikka! Seis! Hyvä! Hieno tyttö! Noin! Hyvä! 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 Seis! Hyvä. Hyvä! Noin! Hyvä! Pikka! Sä lähdit vähän liian niinku pitkälle siitä. Joo! Pip! Kunhan joku ottaa pois. Seis. Kannattaa melkein siihen. Se menee tosi hienosti se niin. Tasapaino mun mielestä. Joo. Ja sit niinku hyvä. Aika rohkea se on sinänsä. Niin se menee tuonne väliinkin. Joo, ja siis sillä tavalla niin just toi niin seisahtuminen, ettei liikaa sitä prästää ja siltä on kuitenkin niin nuori. Niin. Ettei ota sitä pitää. Se säilyy se semmoinen niinku. Hei, Pikka istu. Yrittää niinku alustaa sille, että se niinku. Siinä niinku tarvitsisi ruveta varmaan sitä poispää pikkusen kanssa, niin että kun noilla on kuitenkin